No niin, ja 2018. Ensimmäinen vlogi tälle vuodelle. Katsokaa. Ei missä on näköjään siivoushommissa. 2018 vaan pyörähti käyntiin ja sehän niin kuin viides vuosi alkaa vlogauksessa. Tänä vuonna tullut 5 vuotta ja siinä ajassa on tapahtunut vaikka mitä. Tänä vuonna syntyy uusi lapsi. Sanotaan, että se on maksimissaan 2 viikkoa, kun se on maailmassa. Tuo syntyi viime vuonna, vielä päälle vuosi sitten. Mutta ei tehdä 2018 nyt enää lisää, että odotellaan vähän aikaa. Ei tehdä liikaa putke. Mutta sillähän se on rykittävä, kun rauta on kuuma. Mulla on nuo nitrot semmoset, että ei se tarvi kuin surrattu satsi, niin aina kun satsin surrattaa tankki, niin tuommoinen tulee. Aina tullaan yksi tämmönen pikku kaveri, kun laitetaan kone tankkiin sinne. Ja. Eihän sinne mitään. Tämä on muuta 4K:lla sitten. Ensimmäinen video tänä vuonna, että kuvataan 4K-resoluutilla. Kaikillähän ei tue sitä. Tue sitä varmaan edes laitteesta, mutta pistetään nyt 4K:na raakana pihalle. Ja en tiedä näkyykö sisään. GoProhan tarvii paljon valloa, että en tiedä miltä kuva näyttää, mutta minä vähän tässä kuvailen tällä palossa, tässä kun on valloa enemmän, niin tässä näin, niin katsotaan miltä se näyttää. Mä eihän se nyt loppuunsa näitä kummaselta, mutta kuiten niin. Tiedostostahan on tullut lohelevetin iso, että nyt on minuutti 44, niin tiedostokoko on varmaan suht iso. Siellä sitä männää. Täyttä höyryä. Mutta ei mitään, siellä on nuorten. Tämä mökki saatti olla menossa. Ja parhaallahan nuo on, niin heille oli USA-peliä. Turpaa tuli itse ota enempi olympialaisia sitten ja katsoa, että ilmeisesti Venäjähän ei saa pelata edes oman lippunsa alle, kun niiltähän tuli joku kielto dopingiin liittyen ja näin, mutta sanonpahan näin, että kun NHL-miehet ei ole mukana ja pelataan KHL ja eurooppalaisilla miehillä, niin Suomella on paljon paremmat mahdollisuudet. Mahdollisuudet niissä kisoissa jopa kultamitallin kuin se, että siellä olisi kaikki parhaat NHL-miehet mukana. Että voi olla Suomen etu jopa. Oma veikkaus on, että Venäjä ja Suomi. No, Venäjä ja Venäjä, jos ei oman lippunsa alla saa pelata, mutta ne ehkä tullut olemaan kovimmat joukkueet. No, tiiä sitten näet. Se selviää sitten. Mutta ei tässä tämän kummasempia ensimmäistä vlogia. Tosiaan tälle vuodelle ja katsotaan mitä uusi vuosi 2018 tuo tullessa. Ainakin haikaraa tuopi yhden tämmöisen. Katsotaan että milloin. Mutta minä lopettelen tähän, niin ei mene liian pitkäksi tämä tiedostokoko, että ei mene 2 päivää ladata tässä tuonne netti, mutta tiellä nyt mullahan on mokkula yhteys, niin semmoinen 10-15 mekko on se uploadi, että suht hyvin toimii tiellä. Tiedään silti se, että ei sinä nyt kuitenkaan 5 vuotta mene, kun se lattoo sinne YouTubeen linjoille. Mutta ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.